No niin, tässä esitellään meidän linkoomo tänään. Elikkä mitä kaikkea meillä täällä on sitten linkousaikana. Elikkä täällä meillä on hunajakakkuja osastot täynnä, mitkä nostetaan tuohon kuorima-altaaseen. Siinä kuoritaan. Tonne tippuu vahat tänne pohjalle, tähän kaukaloon, mistä sitten hunaja valuu läpi tonne kaukalon pohjalle. Ja sieltä sitten tuolla alla olevaan siivilään ja ämpäriin. Myös sitten kuoritut kehät voidaan laittaa tähän riviin odottamaan linkousta. Niin ne saa sitten myös valua siinä jonkun aikaa hunajaa ennen kuin linko on taas valmiina. Tällaisella kuorimahaarukalla kuoritaan noista kehistä vahat pois. Sitten on linko. Meillä on tämmönen kääntyvä korinen. Eli kun tää lähtee pyörimään, niin kaikki kehät kääntyy tänne sivuun. Se tyhjentää toisen puolen. Sitten se lähtee pyörimään toiseen suuntaan. Ne kääntyy toisinpäin. Niin sitten ne tyhjentyy taas toiselta puolelta. Eli tää on kääntyvä korinen linko. Linko tämän malli. Ja siellä on kans sitten ulostuloputkessa niin tällainen pallosiivilä, missä on karkea ja hieno siivilä. Ja siitä se tulee tommoseen ämpäriin, missä me ainakin selkeytetään sitten ja sen jälkeen vielä laitetaan sellaiseen pakkausastiaan, missä mahdollisesti käsitellään se hunaja tarvittaessa. Refraktometri eli hunajan kosteusmittari. Joku tällainen on ihan ehdoton. No, paperia pitää olla. Vähän nihkeitä rättiä, mihin voi pyyhkästä sormet tai jonkun muu, jos tulee hunajaan. Tuuletin on erittäin mukava, kun lämpöisillä keleillä tehdään, ja jonkunlainen radio on ihan kiva, kun täällä vietetään viikko kaksi aikaa kuitenkin. Roskis totta kai, mihinkä voi sitten talouspaperilla noita, jos tänne mehiläisiä tulee, niin niitä voi ottaa kiinni ja talouspaperilla lysnätä ja heittää roskiin sitten. Ikkunoissa ja kaikissa aukoissa pitää olla ehdottomasti jotkut hyönteissuojat, eli tässä on hyttysverkot ikkunoissa, kulkuovessa meillä on tällaiset lakanat, mitkä estää noita mehiläisiä tulemasta sisään. Mutta itse pystyy kulkemaan hyvin osastojen ja kaikkien kanssa. Lattioilla meillä on kovalevysuojana. Ja seinillä meillä on tämmönen maalaussuoja, missä on valmis tommonen teippi. Eli tuolla sinisellä teipillä se tulee suoraan kiinni ja siinä on sitten tommonen 2,5 metriä korkea tollanen muovisuoja. Tosta kuitenkin lentää tosta lingotessa vähän sen hunajahöyryä niin sanotusti, mikä tekee sit vähän pinnoista tahmeen täällä tilassa. Jees. Mut katsotaan tosta vähän kuorimista, että miten toi kehien kuorinta tapahtuu.